se on vähän tuo ulosoton katkaa, siinä rupeaa sellaiseen menokengäs. Niin. Se ei meinaa oikein tuota... No nyt se taas pelaa, mutta mä annoin sille... No nyt se pelaa, kun mä annoin vähän monua sille. No nyt ei taas pelaa. Nyt pelaa. Lypsykone sammuu. Ujuu! Mitä koira? Tässä hypit oikein. Ai. Kävää se siinä sisulla Norjas yhtäkkiä ja ne on tuota... Mitä koira, meinaat hankinnasta? Ne on Norjas luopunut näistä lingoista. Siellä sen verran monta metriä lunta siellä vuonoos, että ne koitti tehdä tuollaisen lisäsiiven siihen, mutta ei se oikein menesty siellä, niin mä ostin tuollaisen lingon. Juhannus on lähellä ja lumipyryt tekee taas tuloaansa, niin siinä on hyvä nivel ja sitä pitäisi vähän katsoa, mutta ensi talveksi. Ihan suora se on. Vähän on nämä lukot ja muut on saanut siipeensä, mutta kyllä aikuisella miehellä on hyvä linko olla. Kuinka siinä kummelisi? Ei lähde räppiä nyt kyllä, mutta tuota. Kun tämähän mä oon joskus tätä mun kesä ei saa näytellyt. Tää on vähän niinku ehtoopuolella. Ihan pätevä kyllä tuohon 4-tonnisen perähän, mutta pois sieltä. Tuppa pois. Ei oo mitään asiaa sinne. Mä sain lingon nyt. Kuinka voi ihminen olla onnellinen, kun saa lumilingon. Ui. En tiedä, kun tulisi joku pyry tälle keväälle. Äitien päivän pyry, niin päästäis vähän katsomaan sinkoilevia esineitä. Tuppas tänne nyt. Tule pois sieltä. Tule. Joo. Sisusta oli laatikko jäässä. Kävin tuossa vain tuossa omilla kylillä ja niin, emäntä. Mä otin emännän mukaan, mutta lähden nyt mukaan, että mennään vähän sisulla. Ja kun se luuli, että mennään henkilöautolla tai niinku ransiitilla ja sitten sanoi, että ai sisulla. Mä ajattelin, mitä hän nyt nuompaat, että mikä ne sisus on vika. Ne sanoi, että se on moju. Moju koko sisu. Mä sanoin, että jumalauta. Talo on ainut auto, niin tuolla ei pistetä sitten kyllä. Mutta kyllä se tykkäs. Ajettiin pikkupuolella, kun laatikko oli jääs, niin ajettiin pikkupuolella 20 tuossa niin, että saatiin laatikko sulaksi. Tervetuloa salaiseen puutarhaan. Vitsi, kun mä en tiedä, onko tuo... onko tuo jännitteinen tuo johto. Täältä on kyllä otettu... Virrat on otettu pois, mutta... Mä tulin tänne Tšernobylin viimeiseen ehjään reaktoriin. Mä oon tänne joskus, ei tää valo auta kyllä mitään. Mä oon tähän miettinyt saunaa niinku tuonne välikattohan, että tuota sellainen oleilutila tuonne yläpohjahan. Ja sitten tehdä puhkaista tuon reijät niinku ja panna nelosnelosesta niskat tänne. Ja sauna tuohon ylään. Sieltä portaa tuonne, korjata tuo katto ja tehdä terassi tuonne kattoon. Se on ollut sellainen mun pitkäaikaa saavi. Tähän on vanha rehuvarasto. Sitä on vähän rottuuset ja aika on sitä vähän nokertanut. Se oli aivan saatana hieno, kun tuossa oli sauna. Sauna ja terassi tuolla sieltä. Näkisi hienosti, mutta sinne on lähtenyt koivu kasvaa. En tiedä millä tuo koivu kasvaa siellä, se ei varmaan näy teille, mutta se kasvaa koivu. Niin se on se juttu, mitä piti jo, tai mä kuvasin jo eilen teille videota, mutta tarvittaisiin vähän teiltä niinku vinkkiä, minkämoista videota te haluatte. Rupia olemaan vähän tuo sisältöpankki niinku ajoittain tyhjä ja kun on tällainen haasteelliset pari kuukautta ollut, niin mitä te haluaa sitten niinku... Sinne on tullut ehdotuksia, mutta tämä video voisi olla semmoinen sitten ne vakikatsojat. Mulla on tosi paljon kivasti vakikatsojia. Niin ehdottakaa, että mitä te haluatte, niin kuin, mistä mä tekisin videon, mistä mä puhuisin. Joku on sitä mun työhistoriaa ja tämmöistä. Niin
tämä olisi sellainen koontivideo, että kommentoikaa tähän ja jos joku ehdottaa jotakin, niin tykätkää siitä. Jos ei ehdoteta sitä, mitä haluatte, niin kommentoikaa itse, mitä haluaisitte niin kuin nähdä. Mä en ole vähän huono toteuttaa niitä tai uskomahan teitä missään asiassa, mutta tämä on sellainen kiintopiste. Mä oon huono tekemään muistiinpanoja, niin kommentoikaa. Kommentoikaa. Yksi on semmoinen, tuossa on sellainen kammikylä. Nimittäin kun kevät rupeaa olemaan käsillä, niin mentäis vähän sellaista luontoaiheesta tai niinku tommoista, käytäis katsomassa semmoista jämeriä, ei nyt luontokohteita, mutta tämmöisiä jänniä kohteita jotenkin käytäis vähän katsomassa. Tulisi vähän vaihtelua tuohon sisältöön. Mulla oli yksi Tanskan keikka tosi lähellä, mutta se peruuntui se Tanskan keikka, niin sieltä mä olisin tehnyt pitkästä aikaa pitkän rahtivideon, mutta kyllä niitä varmahan tulee sieltä. Tilanne on aika lennokas, kaikin puolin. Kaikki on niin lennokasta, että no joo, kortti tuli täyteen, mutta eikä siinä nyt tärkeimmät tullut, mutta ehdottakaa. Ja monesti tämmöistä tubettaa, että pitäisi tehdä vähän semmoista sisältöä, mitä porukka haluaa, mutta kun se rahtivideoiden teko on niin vaikeaa, niin jotain muuta, mitä haluatte nähdä. Ja se systeerin haastattelu, se tehtiin, mutta se on siirretty. Siitä tuli ihan ok, mutta se on nyt siirretty. Se tulee loppukesällä varmaan tulee sitten se haastattelu uusilla toimilla. Kyllä te jaksatte odottaa. Mennään katsomaan vielä pellettipoltinta, kun se on niin trendikästä. Pelletti is pop. No joo, mä vaihdon pelletin toimittajaa. Hain eri paikasta, ihan hyvänlaatuista tai vähän vaaliempaa pellettiä, mutta joo, eilen tuo säkki kannettiin tuohon ja ei se, nyt se teki ekan häiriö. Mä käytin tämän koko putken täältä irti, tyhjäsin sen, valutin tyhjäksi. Sehän ei ole muuta kuin sinne vain lykättynä, mutta silloin ennemmin mä otin sen tuosta vaihteistosta irti. Tämä on niin kuin planeettapyöräistä vaihteisto tässä moottorille. Ja kun se vetää pitkälle, että täältä tyvestä saa ne muovit pois, niin se pitää sitten ajaa tuolla moottorilla, että se niin kuin pyörii, niin se karkaisi mulla tästä vaihteistosta, kun se on tuosta laipasta kiinni. Niin mä vähän painoon sitä siihen lennosta, niin se sirisee nyt. Se pyörii kyllä, mutta se otti pikkuisen akselin pää sieltä itteensä, että pitää sinne vaihtaa nuo vaseliinit. Se on ennenkin tehnyt, se kyllä siitä kuluu ihan okoksi, mutta ei saisi pyörittää, mutta se on pakko sillä ajaa sinne. Niin kuin. Kun mulla on se Askotekin antama Kokko YouTube metallilogo, niin mulla on näitä sinisiä ja punaisia tämmöisiä LED-nauhoja. Mä teen semmoisen kotelon, mistä sieltä tulee punainen valo takaa, niin tein sellaisen taulun, kun mä nyt löysin noita LED-nauhoja tuosta. Niin saadaan sellainen hieno efekti siitä. Jahka mä kerkien. Tähän mun vielä piti sanoa. Mut joo, niin mä oon tosi täynnä tuota. Mä oon niin täynnä tuota pellettipoltinta, että ei se nyt ollut tuosta niin kuin pelletistäkään kiinni näköjään se tuo, ettei se toimi. Mä oon tosi täynnä sitä. Mä oon niin täynnä sitä, että ei tiedä poliisikaan. Mä oon näistä, mitä tuli tää kaupallinen yhteistyö, niin mä oon näistä nyt kuvannut vähän videon näistä otsalampuista, mä oon vähän testannutkin niitä ja siihen tulee sellainen pieni huumoripläjäys, niin mä oon tuon emännän saanut jo pikkuisen innostuhun siihen, että jos se kuvattaa sellainen pieni lyhyt pätkä siihen, niin semmonen on tulossa. Materiaalit on muuten, mutta se tää pieniä juttuja vielä kuvailla ja lähteä kasaamaan, se on vähän tyyläämpi kasata tuo video. Mutta heittäkää kommenttia. Kyllä jännä jakso näistä ransiitista ja pellettipolttimista, vaikka nyt se on näin, mutta jotain täytyisi uusiutua. Mulla on niin huonot hermot, että ei jaksa kauaa samaa. Mä en jaksa ikinä kauaa samaa. Olis mulla yksi rahtitarinakin, mutta mä säästän sen myöhemmäksi. Mä kerron sen teille sitten joskus. Valttikorttitarina. Kommentoikaa, mitä haluatte nähdä ja